Tänään meidän aiheena on tämä maaginen sähkön siirron tehokomponentti, joka on varsin uusi olio. Ja kertauksena sanotaan, että siis käsitellään niin kuin korkeintaan 3x63 ampeerin sähköpaikkakattojen siirtohintoja. Se, että se tulee viimeistään voimaan 29 alusta, mutta jakeluverkkoyhtiöt voi ottaa sen käyttöön jo aikaisemminkin, niin siitä on hyvä keskustella jo nyt. Jos haluaa tutustua siihen energiaviraston määräykseen tarkemmin, niin tässä meidän nettisivuilla tämän tapahtuman kuvauksen sisällä löytyy linkki siihen energiaviraston määräykseen. Tällä kertaa meillä on ajatuksena se, että keskustellaan nyt tästä aiheesta niin, että saadaan erilaisten toimijoiden näkökulmat kerralla esille, ettei katsota vain sitä yhdestä tai kahdesta näkökulmasta. Meillä on pieni ohjelmamuutos, koska Omakotiliiton edustaja Katja Keränen ilmoittautui sairaslomalle tänään puolin päivän aikaa, niin hän ei pääse osallistumaan, mutta sitten tässä iltapäivän aikana sain hoidettua sitten aika pienellä hälytysajalla kuluttajatutkimuskeskuksesta niin Outi Pitkäsen niin hoitamaan tätä kuluttajanäkökulmaa. Esittelyyhteydessä varmaan selviää, että miksi hän on oikea henkilö tässä. Eli meidän keskustelemassa tänään on Lappeenrannan tai LUT-yliopistosta Samuli Honkapuro, Sanni Harola Elenia-verkosta, Jaakko Kennilä Energiavirastosta, Juha Martietta Voltaliksesta ja sitten Outi Pitkänen tuolta kuluttajatutkimuskeskuksesta, joka siis toimii Helsingin yliopistossa. Jos haluaa laittaa, niin laittakaa kommentteja ja kysymyksiä tuonne chattiin, niin sitten minä tässä moderaattorina nappaan niitä sinne mukaan. Ja tämä webinaari nauhoitetaan ja sitten myöhemmin julkaistaan Lähi-Energialiiton YouTube-kanavalla tiettyjen muokkauksien jälkeen. Ja nyt me voitaisiin aloittaa tämä ja voisi pyytää näitä keskustelijoita sitten aina tässä ekan puheenvuoron aluksi niin esittelemään itsensä lyhyesti. Ja ensimmäinen kysymys on tällainen ihan perusjuttu, että onko tehokomponentti tarpeellinen, ja sitten pyytäisin teitä perustelemaan, että miksi se on tai miksi se ei ole. Ja mä tässä ajattelin, että ensimmäisenä on hyvä saada tämä Energiaviraston näkemys, joka on tämän määräyksen tässä tehnyt, niin josko Jaakkoa voi aloittaa. Ole hyvä, Jaakko. Ehdottomasti kiitoksia ja hyvää päivää kaikille. Tosiaan Kennilä Jaakko, mä olen analyytikkona Energiavirastolla energiaverkkojen taloudellisen palvonnan yksikössä ja mä olen ollut mukana esimerkiksi laatimassa nyt harmonisointimääräystä, jonka Tapiokin mainitsi. Ja ennen kuin me itse kysymykseen, pakko tarkentaa sen määräyksen osalta sen verran, että siinähän ei nyt määrätty mitenkään, että yhtiöt olisi tuotava tehomaksua tuotevalikoimansa, vaan sillä nimenomaisesti harmonisoitiin määräytymisperusteet näille kaikille mahdollisille komponenteille, mitä yhtiöt voivat soveltaa jakelutuotteissaan. Ja tosiaan tällä määräyksellä pyrittiin yhdenmukaistamaan siten, että se selkeyttää tuotteiden vertailtavuutta ja parantaa esimerkiksi asetelmia joustopalveluiden kehittymiselle. Mut sitten itse kysymykseen, eli näinkö, että onko tehokomponentti tarpeellinen, niin kyllä näkisin, että on, sillä tämä kyseinen komponentti voi parantaa jakelutariffien kustannusvastaavuutta, asiakkaiden vaikuttamismahdollisuuksia heidän jakelumaksuihinsa sekä mahdollisesti myös auttaa hillitsemään verkon kehittämistarpeita. Ja tähän nyt esimerkkinä voi antaa, että esimerkiksi kotitalouksilla on sähköauton lataus yleistynyt ja tehomaksulla voidaan ohjata asiakasta esimerkiksi sitä, että huushollin suurimpien kuormien eli vaikka saunan, uunin ja sähköauton latauksen yhtäaikaista ajoittamista vältettäisiin. Ja tällä tehomaksukomponentilla sähkön jakelun
kustannukset voidaan jyvittää tarkemmin aiheuttamisperiaatteen mukaisesti niille, jotka enemmän kustannuksia verkon käytöllään aiheuttavat. Ja tehomaksulla verkon asiakas pystyy myös verkon käytössä ottamaan paremmin huomioon omasta käytöstä verkolle aiheutuvat kustannukset, ja tämä voi osaltaan hillitä verkon kehittämistarpeita ja näin ollen jakelumaksujen korotuspaineita pidemmällä jänteellä. Eli kyllä sanoisin, että tehokomponentti on hyödyksi sekä verkon asiakkaille että verkon haltijalle. Joo, kiitokset kutsusta. Ja taustakuva ei ole ihan liveä, mutta Saimaalta on Jääskylle lähtenyt nyt. Terveistä tänne Saimaan rannalta. Eli Honkapuro Samuli LUT-yliopisto, energiamarkkinat ja energiajärjestelmät professorina täällä. Ja nuoresta iästä huolimatta vuodesta 2002 on tehnyt tieteellistä tutkimusta. Ja 2012 julkaistiin ensimmäinen raportti, jossa todettiin, että tätä verkkopalveluiden hinnoittelurakennetta kannattaisi kehittää sillekin, että tähän otettaisiin sellainen tehomaksu mukaan. Ja aiheesta sen jälkeenkin uusia tutkimuksia on tehty, mutta ei ole vielä tullut tähän niin kuin toisenlaista näkemystä. Eli vastaus tähän, että onko se tarpeellinen, niin kyllä on. Jaakolla oli erinomaiset perusteet tuossa, että se nykyinen rakenne, perusmaksu plus energiamaksu, niin sehän on hyvin heikosti kustannusvastaava. Eli toisin sanoen se ei ole kovin reilu. Että asiakkaat, erityisesti jos on paljon sähköä tasaisesti käyttävä asiakas, niin maksaa kohtuuttomasti enemmän kuin taas sitten toinen asiakas, joka on tuommoinen vähän, mutta piikikkäästi energiaa käyttävä asiakas. Ja tavallaan se, että miten tämä kustannusvastaavuutta voidaan parantaa, niin toinen vaihtoehto, jos sinne ei tehomaksua otettaisi, niin olisi tietysti se, että kasvatetaan perusmaksua ja sitten pienennetään sitä energiamaksua, eli muuttaa sitä rakennetta tällä tavoin. Mutta sehän olisi taas sitten asiakkaan kannalta melko huono, koska se ei sitten taas, niin kuin asiakkaalla ei olisi semmoista hyvin pitkälle kiinteiseen perusmaksuun perustuvassa tariffirakenteessa juurikaan vaihtoehtoa, että miten pystyy sitä omaa verkkopalvelulaskuaan sitten siihen vaikuttamaan, ja toisaalta se ei myöskään kannusta verkon näkökulmasta sitten taas ohjaamaan sitä sähkön käyttöä. Just se, että tämmöisiä isoja sähkönkäyttökohteita ei käytetä samaan aikaan, niin siihen tämä kannustaa. Eli joo, kyllä tämä selvästikin tarpeellinen on. Ja hyvin tarpeellinen myöskin tuo Energiaviraston esitys tästä harmonisoinnista, että kun meillä on 77 jakeluverkkoyhtiö, niin ilman tämä harmonisointia, niin meillä olisi varmaan 77 erilaista tapaa, miten tämä tehohinnoittelu määritetään. Eli nyt meillä on se standardoitu ehdotus siellä. Mutta mennään eteenpäin. No niin, hyvää iltapäivää kaikille. Tosiaan Haralan Sanni on mun nimi ja olen tullut sähköverkkoyhtiö Eleniasta, toimii siellä asiakkuus- ja sidosryhmän johtajana. Ja paljon tämän hinnoittelun kanssa tässä on ollut tekemissä ja seurannut kyllä tosi paljon myös tätä tehohintakeskustelua ja kysymykseen, että onko tämä tarpeellinen, niin oikeastaan voi oikein vastata, ettei tietenkään sanoa tuosta, mitä Samuli ja Jaakko tuossa jo kävi läpi. Itsekin kyllä näen, että tämä parantaa ehdottomasti kustannusvastaavuutta sekä sitten niin asiakkaiden tasapuolista kohtelua, eli tulee vähän aiheuttaja-periaatetta, ja sitten antaa myös asiakkaille paremman mahdollisuuden vaikuttaa siihen omaan verkkopalvelumaksuunsa. Ja ehkä näkisin, että vielä verkkoyhtiöiden kannalta niin tulevaisuudessa vielä entistä tärkeämpi, varsinkin jos ja kun sähköautot lisääntyy ja kotilataaminen lisääntyy, niin sieltä sitten tätä kuormitusta sinne sähköverkkoon tulee. Eli kyllä tämä varmaan tulevaisuudessa entistä enemmän tarpeen on verkonkin näkökannalta, mutta ehkä nyt tosiaan niin sitä, jos ajattelee sitä asiakasta, niin tosiaan semmoinen tasapuolinen kohtelu ja kustannusvastaavuus ja mahdollisuus vaikuttaa on niitä hyviä puolia siellä asiakkaiden puolella. Joo, mä en ole ihan samaa mieltä tämän tarpeellisuudesta kuin edelliset
puheen vuoron pitäjät. Mun mielestä niin kun kustannusvastaavuus on tietysti varmaan yksi juttu, mutta mun mielestä pitää muistaa, että se kuluttajan kannalta niin se, mikä kulumielessä ohjaa, on se kokonaisuus, ei pelkästään niin kuin verkko, vaan verkonmaksut, verot ja energiamaksut on se kokonaisuus, joka ohjaa sitä kuluttajaa. Ja on mun mielestä kuluttajan kannalta, jos tätä miettii, kun en ole niin kuin verkon asiantuntija, mietin vaan kuluttajan kautta, niin pitäisi muistaa se kokonaisuus, eikä lähteä ohjaamaan sitä kuluttajaa niin kuin komponentti kerrallaan. Se voi sekoittaa sen kuluttajan pää. Sitten toisaalta, jos miettii sit sen kannalta, että tavallaan suojellaan kovalta kulutukselta, niin todennäköisesti tällä hetkellä vielä ei ollut tilanteita, jossa niin kuin teho olisi loppunut kesken. Ei ainakaan mulla ole tiedossa, mutta tulevaisuudessa tietysti voi näin olla, jolloin olisi järkevää jonkunnäköinen niin kuin tehon jakaminen eri kuluttajien kesken. Ja mä sanoisin niin, että nostamalla automaation tasoa siellä kuluttajapäässä, niin se voitaisiin niin kuin älykkäässä järjestelmässä hoitaa myös ilman tehokomponenttia. Sinänsä tuo, mitä Jaakko mainitsi tuossa, niin munkin käsitys tästä on se, että tehokomponenttia voi verkkoyhtiöt käyttää nykyiselläänkin. Ei se ole millään tavalla kiellettyä, että niin kuin voi halutessaan käyttää. Ja niin kuin automaatiotoimijan kannalta niin on sinänsä varsin hyvä asia, että tämä on harmonisoitu. Se helpottaa kyllä kummasti sen niin kuin automaatiotoimittajan niin kuin, tarpeita yksilöidä asiakas kerrallaan sitä niin kuin ohjausrakennetta. Eli helpompi tehdä kyllä niitä ratkaisuja. Se on pitää paikkansa, harmonisointi on vaan hyvä asia tässä. Ja sitten kun tuli yllättäen tämä puheenvuoro, niin unohtin tietysti kertoa, että kuka mä oon. Mä oon Juha Marjata. Olen tehnyt 13 vuotta kaiken kaikkiaan työkseni erilaisia energiaratkaisuja sinne kuluttajapäähän. Ja mä edustan tällä hetkellä Voltalis Finland Oy:tä, joka on Voltaliksen tytäryhtiö. Mä vastaan käytännössä Baltiasta ja Suomesta markkinamielessä ja teknisesti myös Pohjoismaista. Voltalis puolestaan on Euroopan suurin itsenäinen aggregaattori. Meillä on kulutusjoustoa ohjauksessa reilusti enemmän kuin Suomella on ydinvoimaa yhteensä. Mä oon tosiaan töissä Helsingin yliopiston kuluttajatutkimuskeskuksella tutkijatohtorina ja tutkin kulutusjoustoa sekä kotitalouksien energiahaavoittuvuutta tällaisessa strategisen tutkimusneuvoston rahoittamassa FLAIRE-hankkeessa. Mä oon siis yhteiskuntatieteilijä ja tutkin siitä näkökulmasta kulutusta. Ja näitä tehotariffeja mä oon tutkinut ollessani väitöskirjatutkija Norjassa, joten mulle tämä Suomen konteksti ei ole kaikki tässä yksityiskohdat vielä tuttuja, enkä ole tutustunut tähän helmikuun julkaisuun niin tarkasti, että sitä osaan kommentoida. Mutta mulla on varmaan tähän keskusteluun eniten annettavaa siihen, että mitkä kaikki muut tekijät kuin se hinta vaikuttaa siihen, että miten kotitaloudet pähkäilee arkeaan tässä nykyisessä energiatodellisuudessa. Ja sitten varmasti tuon esille myös sitä, että meitä kuluttajia ja ihmisiä on hyvin monenlaisia. Eli oikeastaan kun tehdään mitä tahansa näitä uudistuksia, niin yhtä lopputulosta ei välttämättä kannata odottaa, vaan niitä tulee useita. Ja sitten tähän ihan kysymykseen, että miksi joo tai miksi ei, niin mulla on oikeastaan molemmin voi katsoa tätä asiaa. Ensin mä vastaan tähän, että miksi ei, sen takia, koska me ollaan tässä tämänhetkisessä projektissa tutustuttu kotitalouksien pärjäämiseen energian kanssa, ja tämä oikeudenmukaisuuskysymykset korostuu sen takia, että myös nämä tehotariffit voi kuormittaa joitain kotitalouksia todella paljon, ja sitten on se just kysymys, että kenellä on varaa jättää ne huomiotta ja kenellä ei. Niin nyt kun me ollaan haastateltu niin kutsuttuja energiahaavoittuvia kotitalouksia, niin eli ihmisiä, joilla on energia-asiat merkittävästi heikentää elämänlaatua tai perustarpeiden täyttymistä,
tai sitten vaikeissa elämäntilanteissa olevia kotitalouksia, joilla voi olla jopa katkaisuuhan alla tämä sähkönsaanti, niin riippuen, että miten tätä ilmiötä määritellään, niin Suomessa on 2–10% kotitalouksista ovat niin kuin joko riskiryhmässä tai sitten niin kuin vahvasti kokevat, että ovat osa tätä ilmiöä. Niin, eli ei tämä helpota niitä tilanteita, joissa pienituloiset asuu erityisesti omakotitaloissa. Tämä tehotariffi, niin sitten herää niitä kysymyksiä, että miten tämä alueellisesti toteutuu ja johtaako tämä sitten korkeiden siirtohintojen alueella, että asuminen sähkölämmitteisissä omakotitaloissa vaikeutuu entisestään. Paine siitä, että meidän tutkimuksessa niin kuin työttömät kokee sitä, että miten pystyy jatkamaan asumista itse omistamassaan omakotitalossa, ja koska ei saa tukia, ellei sitten myy sitä ja muuta vuokralle. Ja näin, mutta joo, nämä oli näitä huolia, mutta sitten miksi kyllä, niin sille on myös hyviä perusteita tehotariffille liittyen muun muassa energiasiirtymään tai siihen oikeudenmukaisempaan kulujen jakoon. Eli jos sähköä enemmän kuluttavat maksaisi oikeudenmukaisemmin siitä infrastruktuurista, ja oikeastaan loppupäätelmä tähän oli, että pitäisi jotenkin miettiä näitä oikeudenmukaisuuskysymyksiä ja sitä, että miten tästä voitaisiin saada niitä hyviä asioita irti ilman, että se lisäisi just näiden haavoittuvien kotitalouksien kuormaa tässä ajassa, jossa meillä on tai nimenomaan näillä haavoittuvilla kotitalouksilla on muutenkin vaikeaa.